Tykytystä. Sillä saadaan moottorin kielokokua laskettua laskua varten. Monessa on tehoa 50 hevosvoimaa ja näissä kaikissa pyörimäroottorissa moottorissa on se ongelma. Nopeasti tehoa 50 hevosvoimaa on se vasta, jos laskea tuolta koneen. Yhdessä katon kone, mutta tuolla ei sitä katon pyörä ole, vaan siellä on lukita. Ja tuo etorenkaan itäretusta kääntämään, johon siinä kohtaa kun liikutaan maassa, niin tuuli vaikuttaa siihen. Ja nyt siellä just Miikka pätkii tuota sytytystä, jotta saadaan tuo pysymään korkeutta. So this particular airplane is a Flarian, flown in aboard 1986. The first flight was 1991. Perhaps this plane has flown in 1922, nobody knows, but that's a question, perhaps. The speed is 75 km per hour in a good day. You can't adjust the throttle at all, or you can cut the ignition. As you heard, when you start your engine, it starts to go on the runway. Yeah.